Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Bak ja tervetuloa katsomaan videota, missä mennään mun veljen Miklun ylioppilasjuhliin. Ja itse asiassa kello on jo 9:55, eli mä olen myöhässä oman pikkuveljeni ylioppilasjuhlista. Hups. Mut joo, eiköhän mennä katsomaan, mikä siellä on meininki. Ja täällä taas. Hetkonen, ne on jo aloittanut. Joku noista on Miken hattu. Eikä. Painakaa tykkäystä, jos näette Miken. Hetkonen, tossa se on. Tsemppi, mikä koita pysyä hereillä. Tää on kohta voi. Hymyilen nyt pikkasen. Ja sitten rehtorin puhe. Saako Mike stipendiä? Epäilen. No niin, nyt lähtee lakit jakoon. Hyvä Mike. Sillä on mun puku päällä. Älä kompastu. Arno Axel Mostari Tanne. Ei, nyt on väärä nimi. Mikä ei pääsykään läpi. Ei joo. No, älä nyt tiivahda siinä. Ja asemalta tuli ohitetuksi Mikke Andersson Sebastian Vettel. Jee! Mä jos aikaa, että eikö se päässyt läpi? Niin. Kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallisisien. No niin, siinä oli nää pippalot. Lähetään himaa. Tää on sinänsä aika tunteellinen hetki mullekin, koska mä oon käynyt tän koulun ja mun molemmat veljet on käynyt tän koulun. Voin. Ja nyt kun me ollaan kaikki valmistuttu täältä, niin mulla ei oo enää mitään syytä tulla tänne kouluun. Muistelemaan niitä vanhoja hyviä aikoja. Että ehkä sitten 30 vuoden päästä, jos mulla on lapsi, joka menee lukioon, niin se tulee tänne. Ehkä. Ja sitten mulla on taas syytä tulla tänne kouluun. Hyvästi koulun käytävät. Hyvästi astioiden palautus. Hyvästi abiturienttien aula. Ja ennen kaikkea hyvästi matematiikan luokka. Mut kato mikä lätsä! Tää on muuten mun video. Ei muuten varmana oo. Kumpi sen kuvas? Niin mut se on mun video. Mä julkaisen tän eka, sit sä julkaisit. Katotaan nyt mitä tapahtuu. Viimeksi sä sait 700,000 näytökertaa mun jutulla. Niin mut hei, hyvää valmistujaispäivää. Älä vie mun kamera! Iso hali, onneks olkoon. Jes, tää on mun video. Onneks olkoon. Siis oikeesti se on mun video. Voi, että niin paljon iloa ja positiivisuutta ilmassa. Hyvästi Munkkiniemen yhteiskoulu. The end. Nähdään kotona! Kiitos puvusta. Ole hyvä. Mä olisin muuten tullut shortseista. Se olisi ollut kyllä aika swag. Nyt ollaan palattu kotiin ja tosiaan Mike ei ole nähnyt sen YO-tuloksia vielä. En oo. Aikamoisella riskillä äijä vetää kyllä. Mistä sä tiesit, että sä pääsit läpi? Siellä nettisivuilla luki vaan mun nimi, niin mä ajattelin, okay. Tarpeeksi, että tarpeeksi mä haluan tietää ne vasta silleen jännityksessä mitään. Joo joo. Mut tää osuus kuvataan Miken videolle, niin käykää kattoo se. Löytyy linkki descriptionista. Oh, tää, joo. Itse asiassa on. Sori. Nyt on arvosanat katsottu. Ootko tyytyväinen? Ihan jees. Ihan jees. Joo. Tässä löytyy lukion päättötodistus. Okei, käydään siitä läpi. Mä oon ihan tyytyväinen. Kymppi, mistä on kymppi? Fysiikka. Jota mä en edes kirjoittanut. Eikö se kemia? Eiku kemia. Sitä mä en kirjoittanut. Siinä mä olin oikeesti hyvä, mutta mä en vaan tykännyt sitä. Ja 76 kurssia, just ja just. Oho, mulla oli varmaan joku 85.
Jotenkin tässä talossa ei vaan osata maantietoa eikä uskontoa. Niistä tulee se 7. Tai sit se on se opettaja. Älä nyt opettajaa syytä. Siis se on paras opettaja. Uskonnossa vai? Ja sai Mike sitten myös stipendin, mä en vaan kuullu sun nimeä. Musiikista sai. Musiikki. No niin, kyllä ansaitsit. Mä oikeesti mietin, että miksi sä et muka sais, mutta sieltä se tuli. 50 euroa, ole hyvä. Mä en saanut sitä rahaa vaan. Niin. Mikä sai vaan tämmösen lappuseen, että sait rahaa, mutta... 50 euroa, miksi mä oikeesti niinku jollekin rehtori kotiin kesän silleen? Moi. 50 euroa. Miss mun 50? Sä lupasit. Mut se rehtori kyllä puhui siinä alussa sen puheessa, että nykyään on tehty tosi paljon leikkauksia koulutukseen, niin varmaan yksi leikkauksista oli sit sun stipendi. Niin. Mut nyt lähtee bileet käyntiin. Yeah. Bruno! Bruno, ota luu. Ota pikku luu. Siitä kiinni. Se on vähän liian iso ehkä sulle. Kato Bruno, kun on söpö tämmönen ankkavesikanno. Älä nyt nuolettaa sitä kameraa. Ja sitten kamerat sulkeutuivat ja hypättiinkin jo seuraavaan päivään. Ja taas ollaan ulkona kuvaamassa, kun tuolla sisällä on niin kuuma. Nonni, nyt on juhlat takana päin ja siis mä söin eilen niin paljon ruokaa ja herkkuja, että mun paino on varmaan noussut 5 kiloa viimeisen 24 tunnin aikana, mutta ei se mitään, pötsi kiittää. Juhlat meni muutenkin hyvin, että joskus siinä 7 maissa Miklu lähti sen omien kavereiden kanssa sitten juhlimaan, kun ei se halunnut hengaa meidän vanhusten kanssa. Mut joo, mä tiedän, että moni mun katsojista on koulussa, eli monella on alkanut kesäloma, joka meinaa sitä, että ensi maanantaina ei tarvi herätä kouluun. Yes. Mä muistan kuitenkin, että silloin kun kesäloma alkoi ja mä olin koulussa, niin se oli mulle vähän monimutkaisempi juttu, koska kesällä voi tehdä ihan mitä tahansa, joten sit helposti ei tee yhtään mitään. Mikä sinänsä ei ole myöskään mikään huono päätös. Mut se oli mulle vaikeeta, että kun koulussa näki joka päivä kavereita, kun kaikki tuli sinne kouluun, niin sit kun alkoi kesäloma, niin sit ei nähnyt yhtään kavereita, koska ei ollut sitä yhteistä juttua, mitä meni tekemään, eli kävi koulussa. Että oikeesti suosittelen kaikille, että pitäkää yhteyttä teidän kavereihin, vaikka onkin kesäloma. Käykää pelaamassa vaikka jalkapalloa tai heittele frisbeitä tai vaikka kävelyllä. Sen mä voin myös sanoa, että jos koko kesän pelaa vaikka Fortnitea tai katsoo Netflixiä, niin se kesä menee tosi nopeasti. Ja sit kun alkaa taas koulu, niin on silleen, että olipa tylsä kesä. Totta kai poikkeuksena on mun videot, niitä voi katsoa vaikka joka kesäpäivä. Sit varmaan joillain teistä on myös kesätöitä, kommentoikaa alas, mitä hommia teette kesällä, jos teette. Mä tiiän, se on aika tylsää mennä johonkin töihin, kun kaikki kaverit on rannalla ja sä oot ite jossain kauppakeskuksessa myymässä marjoja, eikä siitä tuu ees niin paljon rahaa. Mutta kuitenkin kun mä mietin mun omaa nuoruuttani, niin se, että teki jotain töitä, kasvatti mua tosi paljon. Ja sitten viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisempänä, mun veli Mike. Mike, jos katsot tätä videota, niin mä oon tosi ylpeä susta. Kyllä mä itse tosi paljon pohdin sitä yhdessä vaiheessa, että mitenhän Mike tulee pärjäämään, kun on lukio samaan aikaan kuin YouTube eli työ. Silloin kun mä olin lukiossa, niin mä en tehnyt mitään muuta kuin pelasin salibändiä ja kävin koulussa ja se ei ollut missään nimessä silloinkaan helppoa. Mut se, että Mike on samaan aikaan tehnyt tohon tahtiin videoita, mitä se on tehnyt, ja kaikkiin niitä palavereita sun muit meet and greetejä, mitä tää tubetus pitää sisällään, niin se, että se valmistui vielä noin hyvillä papereilla, niin ei voi muuta sanoa kuin respect. Kyllä sinä itekin mietti jossain vaiheessa, että kyllä mä oon Mikelle tehnyt aikamoisen tempu, että oiskohan mun pitänyt vaikka kannustaa sitä tekemään videoita sitten, kun se on valmistunut lukiosta, että ensin koulu ja sit vasta hupi ja työelämä. Ne ei kyllä liity mitenkään toisiinsa. Mutta loppujen lopuksi kaikki näytti päättyvän hyvin, vaikka arvosanat nyt ehkä pikkasen lähti laskuun. Kiitos YouTuben, kiitos teidän. Mutta ei niillä numeroilla mun mielestä ole niin paljon väliä. Kunhan hoitaa kaikki asiat kunnolla loppuun, se on ainakin mulle kaikista tärkeintä. Silloin kun mullakin lähti YouTube hirveeseen nousuun, niin mäkin olin yliopistossa ja mä olisin voinut lopettaa sen saman tien, mutta mä vaan päätin, että ei. Tää hoidetaan ensin loppuun ja sitten voi tehdä ihan mitä haluaa. Käykää ihmeessä onnittelemassa Mikluelle, te on vielä, vaikka sen uusimmassa videossa mä laitan sen linkin descriptioniin tai jotain. Ja kaikille teille, jotka olette nyt valmistunut jostain, eikä teillä ole oikein mitään suuntaa eteenpäin, niin muistakaa se, että teillä ei ole mikään kiire. Kiinnostukaa asioista, kokeilkaa asioita ja katsokaa mihin ne vie. Niin kuin mä oon kertonut aikaisemmin, niin musta piti tulla ensin jalkapallopelaaja, sit lääkäri, sit pankkiiri, sitten kännykkäpelikoodaaja ja nyt mä oon tubettaja. Tää on 5. ammatti, mihin mä loppujen lopuksi päädyin. Että kaikkea täytyy kokeilla ja sit nähdä, että mitä tapahtuu. Onko se sun juttu vai ei? Ei sitä voi tietää etukäteen. Mut joo,
Eiköhän tämä video tässä näin. Painakaa tykkäystä, jos tykkäsit videosta. Me nähdään seuraavassa videossa. Mä menen nyt juoksemaan ton vesisprinkleri-jutun ympärille. Moi moi! En mä uskallakaan mennä, kun tonne tuli jotkut työmiehet. No, ensi kerralla sitten.